Piisamirta lähti havaintoja. Listen to me, all you don't mean that. You worship me. Oh yeah? Look what I did to your picture. Typerä nainen. Look at it. Howdy-doodly. Ei Howdy-doodly. Piisamirottaa vaivaa kotinsa menetys, vaikka hän ei myönnä sitä. Sä sitten kerret lähtissä kaikki nuo roskat Etkö voisi lattialle. pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vaitiin? Oi mielelläni. En ole oikein ikinä luottanut filosofeihin. Piisamirotta lähti tekemään havaintoja. That is the stupidest thing I've ever heard. Listen to me, all you don't mean that. You worship me. Ei siivu. Yeah? Look what I did to your Piisamirottaa picture. vaivaa kotinsa menetys, Look vaikka at hän ei it. myönnä sitä. Howdy-doodly. Howdy-doodly. Pappa, Howdy-doodly. etkö voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vaitiin? Oi mielelläni. En ole oikein ikinä luottanut filosofeihin. Piisamirotta lähti tekemään havaintoja. That is the stupidest thing I've ever heard. Ei siivu. Joo. Piisamirottaa vaivaa kotinsa menetys, vaikka hän ei myönnä sitä. Oh yeah? Look what I did to your picture. Pappa, etkö voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vaitiin? Oi mielelläni. En ole oikein ikinä luottanut filosofeihin. Elä nyt saatana siihen, kun se ei Ei sano, saatana että kato pitää nyt mikä siivot jäätä, ei helvetti. Minun pitää, ei saatana moppi hankkia. Eihän tästä nyt tule helvetti yhtään mitään. Typerä nainen. Aikon ne immenet tuolla kähtäytyy. Ei siivu. Stupidest thing I've ever Piisamirottaa heard. vaivaa kotinsa menetys, vaikka hän ei myönnä sitä. Listen to me, all Pappa, etkö voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vaitiin? Oi mielelläni. Look at it. En ole oikein ikinä luottanut filosofeihin. Piisamirotta lähti tekemään havaintoja. Stop it! Leave this to me. Typerä nainen. Ei siivu. Piisamirottaa vaivaa kotinsa menetys, vaikka hän ei myönnä sitä. stupidest thing I've ever heard. Etkö voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi Listen to me, vaitiin? all Oi you don't mean mielelläni. that. You worship me. En ole oikein Look what I did ikinä to your luottanut picture. filosofeihin. Look at it. Piisamirotta lähti Howdy-doodly. tekemään havaintoja. You little... You strangle you. Stop it! Leave this to me. Typerä nainen. Ei siivu. Piisamirottaa vaivaa kotinsa menetys, vaikka Siis saatana, nyt saatana nulikka panu vittu täältä ja turha tulla nää ikinä hän puhuisi takaisin. mukavista asioista tai Thing pysyisi I've ever vaitiin. heard. Oi mielelläni. En ole oikein ikinä Listen to me, all luottanut you filosofeihin. that. You worship me. Piisamirotta What lähti I did to tekemään your havaintoja. picture. Look at it. What I did to your picture. Look at it. Typerä nainen. Howdy-doodly. Howdy-doodly. Ei Howdy-doodly. siivu. Piisamirottaa vaivaa kotinsa menetys, vaikka hän ei myönnä sitä. Stop it! Ei sanota Etkö ihan voisi pyytää, varro olla että hän näihin puhuisi kaikkiin. mukavista asioista tai pysyisi vaitiin? Oi mielelläni. En ole oikein ikinä luottanut filosofeihin. Piisamirotta lähti tekemään That is havaintoja. the stupidest thing I've ever heard. Homer Simpson. We're saving Springfield. Listen to me, all of you. We are staying Typerä right like nainen. here in Alaska, and we're never going back to Ei America siivu. again. Piisamirottaa vaivaa kotinsa menetys, vaikka hän ei What I myönnä did to your sitä. picture. Look at Pappa, it. etkö voisi Howdy-doodly. pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vaitiin? Oi mielelläni. En ole oikein ikinä luottanut Tänään meillä on erikoinen. Elä nyt saatana siihen, kun se ei saatana kato nyt mikä siivot jäätä, ei helvetti. Minun pitää, ei saatana moppi hankkia. Eihän tästä nyt tule helvetti yhtään mitään. Aikon ne immenet tuolla tavalla kääntyy. Etkö voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vaitiin? Oi mielelläni. Howdy-doodly. En ole oikein ikinä luottanut
filosofeihin. Strangle you! Liisa-Mirotta lähti tekemään havaintoja. Typeräinen. Ei siinä. Puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vain. Olen mielelläni. En ole oikein ikinä luottanut filosofeihin. Liisa-Mirotta lähti Ei siinä. Liisa-Mirotta on vain kokensa menetys, vaikka hän ei mielessä. Etkö voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vain? En ole oikein ikinä luottanut. Liisa-Mirotta Ei siinä. Liisa-Mirotta vaivaa kokensa menetys, vaikka hän ei mielessä. Mukavista asioista tai pysyisi vain. Olen mielelläni. En ole oikein Ei siinä. Liisa-Mirotta vaivaa kokensa menetys, vaikka hän ei mielessä. Etkö voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vain? Olen mielelläni. En ole oikein ikinä luottanut. Liisa-Mirotta lähti Listen to me, all good on me, man. You worship me. Yeah, but I did your picture. Typeräinen. Look at it. Happy doodly. Ei Happy siinä. doodly. Liisa-Mirotta vaivaa kokensa menetys, vaikka hän ei myönnä sitä. Strangle you! Etkö voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vaiti? Olen mielelläni. En ole oikein ikinä luottanut filosofeihin. Liisa-Mirotta lähti tekemään havaintoja. That is the stupidest thing I've ever heard. Homer Simpson is saving Springfield. Listen to me, all good on me, Typeräinen. man. You worship me. Yeah, but Ei I did siinä. your picture. Liisa-Mirottaa vaivaa kotinsa menetys, vaikka hän ei myönnä sitä. Happy doodly. Happy doodly. Pappa, etkö voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vaiti? Olen mielelläni. En ole oikein ikinä luottanut filosofeihin. Liisa-Mirotta lähti tekemään havaintoja. That is the stupidest thing I've ever heard. Typeräinen. We're saving Springfield. Ei siinä. Listen to me, all Liisa-Mirottaa vaivaa kotinsa menetys, vaikka hän ei myönnä But I sitä. did your picture. Pappa, etkö voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vaiti? Olen mielelläni. En ole oikein ikinä luottanut filosofeihin. Liisa-Mirotta lähti tekemään